Aurinkoista päivää. Tänään puhutaan tietämisestä ja näkemisestä. Olen jo hyvin nuoresta iästä, vähän yli 10-vuotiaana, joutunut tilanteeseen, jossa olen joutunut selvittämään asioita tilanteessa, joissa minua vanhemmat ja viisaammat ovat olleet umpikujassa. Tuolloin itselläni ei ollut hajuakaan, mistä on kysymys. Kun nyt katselen näitä asioita vuosikymmenten takaa, huomaan nyt, kuinka umpikujasta tuli minun kohtaloni. Minun tehtäväkseni tuli päästää ihmisiä pälkähästä, tehtäväkseni tuli auttaa umpikujassa olevia selviytymään vaikeamman yli. Minusta tuli opas viemään ihmisiä menneisyyden sudenkuopista eteenpäin kohti tulevaisuutta. Me joudumme silloin tällöin tilanteeseen, syystä tai toisesta, josta ei näytä olevan ulospääsyä. Elämä kaatuu päälle, eikä tästä selvitä. Umpikujasta alkaa minun työni. Parhaiten voin auttaa ihmisiä, jotka ovat kriisissä. Johdatan heitä parempien mahdollisuuksien äärelle, jossa on toivoa, iloa ja onnea ja rakkautta. Kriisi on ovi uuteen elämään, entistä parempaan. Kriisin pimeä tunneli on merkki siitä, että vanha maailma on jäänyt taakse ja nyt on aika nousta ja katsoa rauhallisin mielin parempaan tulevaisuuteen. Parhaat mahdollisuudet ovat edessäpäin tulevaisuudessa. Tekeminen ja tietäminen on sitä, että näkee missä on menossa, ja näkeminen sitä, että katsoo eteensä kohti parempaa elämää, kohti aurinkoa. Katsojani, erittäin antoisaa tätä päivää. Oi, asiakas.